Mikä tämä Askosen kaveri nimi oli? Niin, kiitoksia ja hyvää iltaa kaikille. Ohvijärvi. Puheenjohtaja sanoi kysymykset loppuun, niin otan pari kysymystä alkuun. Moniko paikalla oli, josta on IT-alan ammattilainen? 10-20. Moniko työskentelee terveydenhuoltoalalla tai sosiaalitoimissa? Kuitenkin löytyy. Tiedän vähän, mikä yleisön taso. Okei, mä olen Lassi Lehtonen, toimin HUSin hallintoylilääkärinä. Olen ollut tässä virassa vuodesta 2009 saakka, sitä ennen olin suurin samanlaisessa hommassa HUS-laboratorioliikelaitoksessa, joka on HUSin suurin liikelaitos. Olen taustaltani lääkäri, kliinisen farmakologian erikoislääkäri, työskennellyt 10 vuotta jossain vaiheessa lääketeollisuudessa, vetänyt isoja lääkekehityshankkeita ja sitten ollut yliopistohommissakin. Olen ollut Helsingin yliopistolla julkisoikeuden laitoksen johtajana ja olen nyt osa-aikainen terveysoikeuden professori Helsingin yliopistossa. Opetan muissakin korkeakouluissa. Olen hallinto-oikeuden dosenttina Turussa. Siellä opetan nykyään hankintalainsäädäntöä. Aikaisemmin opetin informaatio-oikeutta. Lapin yliopistossa olen lääkintä- ja bio-oikeuden professori. Sielläkin olen aikaisemmin opettanut informaatio-oikeutta ja sitten lääketieteen dosenttuuri. Ja minulla on Tampereen yliopistossa, siellä on kliinisen farmakologian dosentti. Ja sillä tavalla olen niin kuin vuosien ajan seurannut sekä lainsäädännön että tekniikan kehitystä. Ja minulla on ollut suuri ilo myöskin juosta täällä eduskunnassa antamassa lausuntoja sosiaali- ja terveysvaliokunnassa ja perustuslakivaliokunnassa silloin, kun on ollut tarve. Ja tällä hetkellä olen ainakin 4-5 eri ministeriöiden neuvottelukunnassa, jotka näitä asioita pohtii. Mulla ei ole mitään muuta riippuvuuksia muuta kuin, että pitää vastaanottaa 6-10 tuntia viikossa Diakorissa ja toimin HUSin tämän yksityissairaalan yksin Oy:n hallituksen puheenjohtajana. Tämä julkinen keskustelu, mikä potilastietojärjestelmistä on käyty, niin on ollut sillä tavalla vähän, voisiko sanoa jopa huvittavaa, että on käytetty hyvin helposti tätä termiä ja tarkoitettu ihan eri asioita. Yleensä ihmiset ymmärtää potilaskertomuksella tämän sairauskertomuksen, joka on niin kuin samaa, mitä lääkärit on paperille aikanaan kirjoittanut, että joku oli lenkillä koiran kanssa ja kaatui ja katkaisi käteensä, tämä kirjoitetaan johonkin ja on sitten käytettävissä. Tämä on tämä sairauskertomuksen perusmuoto ja hoitajat kirjoittaa sitten omaa hoitokertomuksesta, käsi on poikki, ei voi syödä, täytyy syöttää. Mutta potilastietojärjestelmäthän terveydenhuollossa tekee paljon muitakin asioita. Ne on hyvin usein liitettyjä laitteisiin, eli on esimerkiksi laboratoriotietojärjestelmä ohjaa ja validoi laboratoriolaitteita. Kuvantamisen järjestelmissä on sekä kuvan käsittelyä että laitehallintaa mukana. Sitten nämä tietojärjestelmät toimii tietoarkistona, eli tämä STM-toimeksiannosta kehitetty ja Kelan hoitama kanta-arkisto on tämmöinen tietoarkisto, johon kootaan sitten eri terveydenhuollon toimintayksiköistä potilaista tiettyjä perustietoja, diagnooseja, toimenpiteitä, lääkitystietoja. Sitten potilastietojärjestelmää käytetään potilashallinnointiin, eli ajanvaraukseen ja laskutukseen. Sitten tässä yhteydessä se linkataan yhteiskunnan perusrekistereihin, eli väestötietojärjestelmään ja kaikkeen muuhun. Meitä puuttuu, mutta on kovasti yritetty kehittää erilaisia sähköisen asioinnin järjestelmiä, jossa potilaat pystyisivät suoraan sähköisiä palveluja käyttäen niin kuin hoitamaan asioita terveydenhuollon kanssa, niin kuin tapana on kaikilla muilla yhteiskunnan sektoreilla. Terveydenhuollon johdon kannalta nämä tietojärjestelmät on toiminnanohjausjärjestelmiä, eli pitäisi saada tietoa siitä, että mikä leikkaussali on vapaana, kuka kirurgi sijoitetaan mihinkin työvuoroon, kenen hoitajan kanssa ja millaisilla varustuksilla se leikkaussali täytyy varustaa niin kuin torstai-päivällä, jos sinne vaikka nyt on suunniteltu joku sappioperaatio, eli pitäisi pystyä niin kuin ohjaamaan se koko sairaanhoidon iso kone oikein. Ja sitten meillä on lukuisia raportointivelvoitteita, joita tulee koko ajan lisää. Raportoidaan THL, raportoidaan ministeriöön, tehdään erilaisia ilmoituksia valtion tietokantoihin, poliisille, Kelalle, joka paikkaan. Ja tavallaan tämä tieto täytyy sieltä tuottaa sitten jossain tietyssä toisen viranomaisen haluamassa muodossa niin kuin valtionhallinnon raportointijärjestelmiä varten. No, mikä tämä Apotti-hanke on, niin tämä on palveluhankinta. Eli tässä on hyvä muistaa, että
se idea, mikä tässä on, on se, että ollaan hankkimassa tietojärjestelmäpalvelua, eli tavallaan operaattoritoimintaa, jossa joku pyörittää sitten niitä tietojärjestelmiä, joita tarvitaan kaikkien näiden ominaisuuksien ja tämän lisäksi vielä sosiaalihuollon toiminnallisuuksien tuottamiseen. No, mitkä on tämän hankkeen lähtökohdat? Sen verran historiaa, että yliopistosairaalat perusti vuonna 1995 yhteisen yrityksen kehittämään Suomen potilastietojärjestelmää. Sen yrityksen nimi oli Medicidata. Se toimi vuoteen 2007. Ei saanut oikein mitään aikaiseksi ja sairaanhoitopiirien johto kyllästyi ja päätti, että nyt ei, me ollaan kaadettu tänne 100 miljoonaa euroa rahaa, ehkä en muista mikä summa, mutta se 50-100 miljoonaa euron välillä, eikä nämä saa valmista aikaiseksi, että otetaan tietotekniikan ammattilaiset, siellä oli siis 50-70 ihmistä töissä kehittämässä kokopäiväisesti uranustietojärjestelmiä, tämä myytiin VM-datalle semmoisina ehdoilla, että vähintään 5 vuotta täytyy sairaanhoitopiirien, yliopistosairaaloiden olla tämän sopimuksen käyttäjiä. Ja sitten VM-data myytiin Logicalle, ja Logica on nyt myyty taas jollekin kansainväliselle yhtiölle, mutta tämä myyntiin liittyvä sopimus päättyy 28.11.2011, ja sopimusehtojen mukaan piti irtisanoa 18 kuukautta ennen tämän sopimuksen päättymistä, eli toukokuussa 2011. Siinä oli 2 vuoden optiomahdollisuus, mutta tätä optiota ei siis käytetty, vaan neuvottelimme uuden sopimuksen 3+1 vuotta, eli vaihdoimme tämän 2 vuoden option 4 vuoden sopimukseen ajatuksella, että 2 vuodessa ei uutta järjestelmää kuitenkaan saada. Eli blogikirjoituksissakin on puhuttu, että hypätään jyrkänteeltä alas, niin tosiasiassahan on tässä vain pidennetty sitä siirtymäaikaa, mikä joka tapauksessa olisi tullut tapahtumaan, eli 2 vuodesta 4 vuoteen. Ja sopimus, jos ollaan ihan rehellisiä, niin oli HUSin kannalta erittäin huono. Me jouduttiin maksamaan 50% valtakunnan kehityskustannuksista, vaikka kaikki sairaanhoitopiirit niin kuin tämän sai käyttöönsä. Eli siinä nyt sanotaan, kun säästettiin semmoinen ehkä 4-6 miljoonaa uuden maan alueen veronmaksajien rahoja, että tämä sopimus irtisanottiin. No, Vantaalla ja Keravalla on käytössä 90-luvun alussa kehitetty FinStar-järjestelmä. Tämä järjestelmä on niin vanha, että sitä ei enää saada kantayhteensopivaksi. Mä itse kokosin HUS-alueen kuntien lausunnot THL tästä kantaliittymisestä. Kantaan liittyminen on pakollista 2014 huhtikuun lopussa. Ja Kerava ja Vantaa sekä Tuusula joutuvat valittain ilmoittamaan, että he eivät pysty tätä tekemään, eli he joutuvat rikkomaan lakia, koska täytyy uusi potilastietojärjestelmähanke täysi teknisesti mahdollista. No, Helsinki on yhdistämässä sosiaali- ja terveystoimen, ja virastojen yhdistäminen ei tuota hyviä prosesseja, joille ei ole yhteistä tietojärjestelmää. Tässä on nämä driverit. Kun tätä hanketta lähdettiin suunnittelemaan, niin mä tapasin runsas vuosi sitten Helsingin ja Vantaan johtoa ja sanoin, että onko tässä niinku mitään järkeä, että kaikki 3 tahoa lähtisi kukin tahollaan ostamaan uutta järjestelmää vai olisiko sitä viisaampaa lähteä tekemään yhdessä. Ja kaikki oli yhtä mieltä, että on viisasta tehdä yhdessä. Ja sitten sanotaanko näin, pääkaupunkiseudun integraation kannalta haluttiin kaikki 1 alueen kunnat mukaan. Hetken päästä haluttiin kaikki HUS-alueen kunnat mukaan, mikä käytännössä merkitsee, että tästä tulee niin kuin poliittisen päätöksenteon kannalta haastava. Ja 6 kunnan ja HUSin hankinnan läpivieminen tulee vaatimaan 100 poliittista päätöstä lautakunnissa, hallituksissa, valtuutta. 100 kertaa tätä tullaan käsittelemään eri poliittisissa elimissä. Ja jotta tämä toteutus, niin kaikkien 100 poliittisen päätöksen pitäisi olla yhdenmukaisia. Henkilökohtaisesti olen vähemmän toiveikas siitä, mutta katsotaan, miten tämä hanskataan. No, sitten tässä välissä myöskin laki muuttui, eli siis terveydenhuoltolaki tuli viime vuonna voimaan. Tämä nyt mahdollistaa ensimmäistä kertaa Suomessa sen, että perusterveydenhuolto ja erikoissairaanhoito voi olla yksi ja sama yhteinen rekisterinpitäjä. Eli me voidaan nyt, aikaisemmin oli pakko olla erikseen, eikö se ole pöhkö? Niin nyt voidaan samaan potilaan tiedot viedä nyt tietojärjestelmään ja käyttää sitä yhteisesti. Eli tässä on selkeästi HUSilla ja kunnilla tarve ja lainsäätäjä antanut mahdollisuuden ja tietty tervet järkeä kun käyttää, niin aika nopeasti päätyy siihen lopputulokseen, että tämä on järkevä tehdä yhdessä. No, meillä on
oikein tyypillinen tilanne täällä tosiaan, eli HUS käyttää Uranusta, Helsinki käyttää Pekanusosta, Vantaa käyttää Finstaria, Espoo käyttää Effika. Kuin sattuukaan, kaikilla on niin kuin eri järjestelmä. Oikein niin kuin hyvä esimerkki integraation halusta kuntien kesken. Ja yhteensä 6 kuntaa ja HUS käyttää lähes 50 miljoonaa euroa vuodessa potilas- ja sosiaalihuollon tietojärjestelmä. Yleensä hankittu lisensseinä. Espoo on ehkä ollut hiukan fiksumpi ja hankkinut nämä palveluina jo muutaman vuoden ajan. Ja mihin nämä rahat sitten menee? On monenlaisia taulukoita. Tässä on niin kuin näkyy tämä, eli HUSiin menee suurin piirtein, tai vähän yli puolet, 29 miljoonaa. Meillä kuluu 17 miljoonaa ulkoisiin käyttökuluihin, sitten Uranus on 5 miljoonaa, laboratoriotietojärjestelmät, joka siis palvelee koko Uudenmaan aluetta, vähän vajaa 4 miljoonaa. 4 miljoonaa menee myöskin röntgenijärjestelmiin ja sitten se 6-7 miljoonaa menee niihin 94 tai 5 kaikkiin muuhun tietojärjestelmään, 50-100 000 kappaleen, mitä niitä onkaan. Siellä on erilaisia ratkaisuja. Sitten on aluetietojärjestelmää. Meillä on 170 ihmistä tietohallinnossa töissä. Puolet niiden palkoista menee siihen, että ne kiertelee tuolla ratkaisemassa erilaisia ongelmia, asentamassa tietokoneita ja muuta. Ja sitten kun siihen Uranukseen on investoitu se tuon perusteella, mä en muista mikä, onko se poistoaika 7 vai 8 vuotta, mutta siitä voi laskea, jos 6 miljoonaa euroa poistetaan, niin paljonko sinne on investoitu vuodesta 1995 lähtien. Aika paljon rahaa. Ja sitten tulee tuo 29 miljoonaa HUSiin ja muilta kunnilta vähän vähemmän, eli 48,6 miljoonaa menee yksi sairaanhoitoalueella ja HUSissa vuodessa näihin IT-kuluihin ja kaikista. Ja kukaan ei ole kuitenkaan kauhean tyytyvä tähän tilanteeseen. No, mitä tässä hankkeessa tavoitellaan? Tässä niin kuin ihan aidosti on haluttu lähteä kehittämään asiakas- ja potilaslähtöistä järjestelmää, että koko hoitoprosessi saadaan niin kuin haltuun. Eli potilaan tarpeiden, potilaan toiveiden mukaan pystytään sitä hoitoa ja hoivaa ohjaamaan. Ja tämän järjestelmän tulisi olla organisaatioiden rajoista riippumatta, eli käytettävissä ihan siitä riippumatta, että hakeutuuko se potilas nyt sitten Vantaan päivystykseen vai Espoon terveyskeskukseen tai HUSiin hoitoon. Halutaan parantaa tuottavuutta, lisätä tätä omaa hoitoa, sähköistä asiointia, integroida HUSin ja kuntien toimintaa, eli saada yhteiset hoitoprosessit, hoitopolut aikaiseksi. Parantaa käytettävyyttä, eli siis saada nämä järjestelmät semmoisiksi, että siellä vastaanotolle ei menisi 50% ajasta sen koneen näpläämiseen, vaan ihan oikeasti te auttaa siinä työnteossa. Ja sitten ollaan aika vakuuttuneet siitä, että jos yhdessä hankitaan ja ylläpidetään, niin se tulee edullisemmaksi kuin se, että jokainen tekee erikseen. Tässä on nämä tavoitteet. Siellä on pitkä perustelumuistio, joka on poliittinen paperi, jossa on vielä vähän lisääkin tavoitteita, mutta nämä olen nyt itse halunnut tähän nostaa niin kuin keskeisiksi tavoitteiksi. No, mikä on tärkeä niin kuin havaita, on tosiaan tämä, että hoito ja hoiva menee yhteen. Erityisesti vanhuspalveluissa välillä ollaan hoivakodissa, välillä ollaan kotipalveluissa, välillä joudutaan sairaalaan. Siellä niin kuin nämä sosiaali- ja terveyspalvelut menee sikin sokin, samoin päihde- ja mielenterveyspalveluissa. Niitä on hyvin vaikea niin kuin erottaa, mitä on oikeasti hoitoa ja mitä on hoivaa, siis sosiaalihuollon palvelua. Joten niin kuin järkevää on rakentaa tämä yhdeksi kokonaisuudeksi. Ja tärkeää olisi se, että se tieto olisi ajantasalla käytettävissä. Et meillähän ollaan niin kuin rehellisiä, mäkin yhtenä työnä, niin vedään meidän potilasturvallisuuden ohjausryhmää. Ollaan tehty raportointia ja suunnitelmaa. Meidän niin kuin vaaratilanneilmoituksista semmoinen 18% liittyy niin kuin tiedonsiirron virheisiin. Eli viime vuonna tuli 2000 vaaratilanneilmoitusta tiedonsiirron aiheuttamista potilasturvallisuusongelmista. Tyypillistä, että potilas kotiutuu, ei ole tietoa lääkityksestä tai potilas siirtyy päivystyksestä osastolle, niin päivystyksen tietojärjestelmän tietoja ei ole siinä vaiheessa käytössä, ja sitten 2 vuorokautta se viivästyy jonkun IV-antibioottihoidon aloitus niin kuin pahimmassa tapauksessa. Tällaisia tapauksia valitettavasti tapahtuu sen takia, että näitä järjestelmiä ei ole oikeasti suunniteltu sillä tavalla, että tämä hoitoprosessi olisi alussa.
No, miten tätä hankintaa lähdetään toteuttamaan? Julkinen hankinta on oma taiteenlajinsa, niin kuin sanottu, mä 5 vuotta nyt ollut hankintalainsäädännön vastuuopettajana Turun Oikiksessa ja aikanaan labrapuolella mulla oli meidän laboratoriohankinta toimi mun alaisena, silloin pyöritti esimerkiksi 30-40 miljoonan euron hankintayksikköä, eli sekä teorian että käytännön tasolla on aika hyvin niin kuin sinut hankintalain ongelmien ja hankintalain mahdollisuuksien kanssa. Ongelmahan on se, että jos useampi erillinen hankintayksikkö, eli siis kunta, sairaanhoitopiiri lähtee hakemaan samaa, niin täytyy olla joku juridinen struktuuri, että ne voi yhdessä toimia. Siinä on mahdollista käyttää yhteishankintayksikköä, esimerkiksi KL-kuntahankintoja, tai sitten muodostaa tämmöinen hankintarengas, jolloin se päätösvalta siitä hankinnasta on edelleenkin jokaisella hankintayksiköllä erikseen. Ja kun tätä poliittista keskustelua käytiin, niin kyllä se niin vaan oli, että jokainen kunta halusi itse päättää ja muodostettiin hankintarengas, jossa siis ideana on, että sen jälkeen kun se hankintarengassopimus on hyväksytty, niin hankintayksiköt sitoutuvat tekemään identtisen hankintapäätöksen. Ainoa tapa, missä hankintailmoituksen julkaisemisen jälkeen ne pääsee eroon tästä, on se, että ne joka keskeyttää hankinnan, jolloin sitten voi olla, että muutkin keskeyttää tai sitten joku hankkija joku jää pois. Ja tähän rakennettiin tyypillisesti aika monitahoinen organisaatio, poliittinen ohjausryhmä tai tämmöinen ohjausryhmä, missä on kaupunkien ja HUSin ylin johto katsomassa päältä, kehittämisryhmä, mihin koottiin terveyden ja sosiaalitoimen asiantuntijat juuri sen takia, että vaikka tämä nyt IT-prosessina on käsitelty, niin tässä on kysymys pääkaupunkiseudun sosiaali- ja terveydenhuollon prosessien kokonaismuutoksesta. Eli jos se meidän kuntien sosiaali- ja terveystoimen johto oikeasti on halukas muuttamaan toimintatapojaan tämän yhteisen järjestelmän mahdollisimman tavalla, niin silloin ei tässä tuu sitä, mitä haetaan. Eli ei saada niitä yhteisiä hoitopolkuja. Espoo hoitaa vanhuksensa eri tavalla kuin Vantaa ja Helsinki, ja silloin ei me saada tätä hommaa kuntoon. Tämä on mitä suurimmassa määrin pääkaupunkiseudun integraatiohanke. Ja tämän ryhmän käytös on semmoinen vajaa, tällä hetkellä ehkä noin 50, mutta päästään eteenpäin, semmoinen vajaa 200 hengen asiantuntijatiimi, jossa on siis eri alojen erikoislääkäreitä, hoitajia, sosiaalityön ihmisiä, IT-ihmisiä. Eli kyllä kunnat ja HUS pistää tähän ihan varmaan sen osaamisen, mikä löytyy. Se on niin iso juttu. Ja tavoitteena on sitten vaan, että olisi yksi sopimus, koska jos tämä hajoaa niin kuin 6 tai 7 sopimukseen, niin silloin jälleen tämä prosessien kehittäminen keskeytyy. Että itse olen seurannut hyvin tarkkaan Skotlannin NHS-prosessia, jossa Skotit viisaaseen tapaan siellä paikallinen ministeri ja sanoi, että ne maksaa puolet IT-järjestelmän kustannuksista, hankinnan kustannukset, kaikki NHS-trustit, siis paikalliset tämmöiset sairaanhoitopiirit, hankkii samaan systeemiin ja kaikki hankki ja maksoi 45 miljoonaa kuntaan valtakunnan laajuisesti. Implementaatio onnistui hyvin. Ongelma tuli siitä, että kaikki on tehnyt erillisen sopimuksen ja nyt siellä ei niin kuin ministeriö enää saa millään niitä pysymään siinä yhteisessä linjauksessa, kun ei enää ole rahaa eikä ole mitään keinoa. Että tässä on tavallaan tämä homma mietittävä niin kuin etukäteen niin, että se hallintakin pysyy jossain taholla. No, tämä on monimutkaista hankintaa ja hankintalakia kritisoivat niin kuin kuvittelee, että aina ollaan niin kuin avoimessa menettelyssä, jossa lyödään etukäteen pöytään jotkut kriteerit ja pisteet ja sitten joku laskee niitä, mutta eihän se oikeasti näin ole. Siellä on hankintalaissa on melkein 10 erilaista hankintamuotoa, neuvotteluhankinta, kilpailullinen neuvotteluhankinta, tutkimus-kehityshankkeet. Siellä on kyllä variaatiota, jos niitä osataan käyttää. Ja tässä on nyt käytetty hankintalain 25 pykälän mahdollistamaa neuvotteluhankinta. Tämä hankintahan on iso, yrittää EU:n kynnysarvot, joten joudutaan käyttämään EU-hankintamenettelyä tässä. Ja neuvotteluhankinta on monivaiheinen. Tässä on kuvattu näitä vaiheita, markkinoiden kartoitus, esiselvitykset. Nämä nyt on ollut vähän julkisuudessa, sitä on tehty vajaa 2 vuotta.
Sitten tekninen vuoropuhelu, no sitäkin on vähän käyty, noi on käynyt esittelemässä noin eri toimittajat tuotteitaan. Ja sitten tämä alkaa tämä hankintamenettely siinä vaiheessa, kun hankintailmoitus julkaistaan EU-tasoisessa tietokannassa. Sen jälkeen tulee osallistujien valinta, hankintaan ilmoittaudutaan, hankintaan avointa ja syrjimätöntä ja kuka hyvänsä toimija lähtökohtaisesti saa jättää osallistumishakemuksen, mutta neuvotteluhankinnassa voidaan sitä osallistujien määrää rajata. Eli jos vaikka Skotlannin hankintaa käyttäen esimerkkinä, siellä oli 60 kiinnostunutta, 12 pyysi jätti hankintailmoituksen ja 3 valittiin neuvotteluhankintaa. Meidän tavoitteena on valita 3-6 osallistujaa neuvotteluhankintaa. Sitten neuvotellaan puoli vuotta tai vuosi, karsitaan osallistujia, niin todennäköisesti että lopulla on 2 jäljellä ja sitten pyydetään näitä 2 parhalta kiinteät hinnat ja implementaatiosuunnitelmat ja vielä väännetään vähän hintaa alaspäin ja sitten tehdään hankintapäätös. Tämä on tämä menettely niin kuin tarkeudessa. Ja osallistumishakemuksen olette varmaan jotkut nähneet, siinä ideana on hankintalaki rajaa niitä asioita, mitä voidaan siellä käyttää, on toimittajan toimitukuskykyyn liittyvät asiat. Eli siellä täytyy olla tietyt taloudelliset hartiat. Käytännössä ajatuksena on ollut se, että jotta voisi ottaa vastuuta tästä taloudellisesti, niin täytyy olla hankinnan vuosikulua vastaava liikevaihto. Eli suomeksi sanottuna, jos menee pieleen, niin saadaan perittyä rahat takaisin ilman, että firma menee konkurssiin heti. Näinhän tämä juristi ajattelee kylmästi. Ja sitten pitää olla ainakin 2 vastaavan kokoista toimitusta, eli toimituskykyä, implementaatiota tämmöisellä. No, sitten hankinnan etedestä verrataan tuotteita, niiden toiminnallisuuksia tähän tiettyyn toiminnallisuuskarttaan ja valitaan parhaat tuotteet siihen loppukarsittaan ja sitten viimeinen vaihe käydään hinnan ja tämän toimitusprojektin arvioinnin kautta. Tämä on, voisiko sanoa, kyllä allekirjoittaneen suunnittelema hankintastrategia. No, toiminnallisuuskarttoja on rakennettu. Meillä on tällä hetkellä toiminnallisuuskartoissa vähän yli 200 erilaista toiminnallisuutta, joita halutaan. Me ei mene niihin yksityiskohtiin. Jokaisen sisällä on tietyt kriteeristöt, miten niitä arvioidaan. Jokaiselle kriteeristölle kootaan tietty arviointiryhmä. Eli vaikkapa nyt sitä potilaskertomusta täytyy arvioida niin kuin eri lääketieteen erikoisalojen toiminnan näkökulmasta. Psykiatrit tarvitsee hiukan erilaista kertomusta kuin leikkaavat lääkärit. Sen varmaan jokainen ymmärtää. Ja tämä tulee olemaan haastavaa. Me joudutaan sitomaan tosiaankin varmaan HUSistakin niin kuin 50-100 erikoislääkäriä. Siis merkittävä panos niin kuin arvioimaan sitä, että miten nämä eri järjestelmät, niin kuin, millaisia ne on käytetty. No, sitten on paljon heitetty tätä, että pitäisi olla avoimia lähdekoodeja mukana. Ja avoimia lähdekoodeja on käytetty aikanaan ja HUSinkin esimerkiksi tämä laboratoriotietojärjestelmä, mitä me käytetään, niin se on alun perin kehitetty avoimella lähdekoodilla, mutta 90-luvun puolessa välissä sairaanhoitopiirit loppuivat rahat kehittämiseen, ja tämä kehitetty tuote annettiin, voi sanoa, melko ilmaiseksi startup-yritykselle, joka sitten kehitti tästä tuotteen, joka nyt käytännössä 90% Suomen sairaanhoitopiireistä käyttää. Ja eri siitä ihan hyvät rahat. Eli tämä tavallaan se, että avoin koodi olisi ilmasta tai halpaa, niin se ei ole mitenkään niin kuin automaattista. Ja kun katsotaan, mitä tuotteita terveydenhuollossa on markkinoilla, niin tällä hetkellä ei ole yhtään niin kuin avoimeen koodiin perustuvaa potilastietojärjestelmää, ainakaan meidän tiedossa. Me ollaan pyydetty vielä ulkopuolista tahoa selvittämään, että onko semmoista jossain olemassa, mutta jos me ollaan ihan rehellisiä, niin erilaiset asiantuntijayritykset on ollut kyllä aika kriittisiä tämän asian suhteen. Tiedän, että on tunteita herättävä kysymys, mutta jos me ollaan objektiivisia ja syrjimättömiä tässä tämmöisessä menettelyssä ja halutaan ihan oikeasti näyttöä siitä, että joku toimii, jolla on toimituskykyä, niin silloin semmoisia avoimeen koodiin perustuvia tuotteita ei oikeasti ole tällä hetkellä olemassa. No, avoimia rajapintoja vaaditaan standardisti oikeastaan kaikissa, ainakin HUSin IT-hankinnoissa. Se ongelmahan siinä on vaan, että mitä se avoin rajapinta tarkoittaa.
se voi tarkoittaa sitä, että helvetillisen työn jälkeen kyllä saadaan kaksi järjestelmää menemään yhteen, mutta oikeasti kun meillä ei ole mitään standardeja näille, niin tämä ei vaan niin kuin käytännössä, se on korulause mun mielestä. Siis meillä on iso ongelma Suomessa ollut se, että kukaan ei ole luonut näitä rajapintastandardeja. Sitä Ruotsi nyt yrittää, sitä Hollanti yrittää, ja terveyspalveludirektiivi, jota ollaan Suomessa implementoimassa niin, että se on ensi vuoden lopulla voimassa, siellä on optionaalisena jäsenvaltioiden yhteistyö näiden rajapintojen kehittämisessä, ja siihen on Suomekin menossa mukaan. Mutta käytännössä tässä tulee EU-tasoinen projekti, joka on valmis sitten joskus 2020, kun kaikki komission elimet on sen hyväksynyt. Se ei tässä meidän hädässä niin kuin auta kyllä nyt yhtään. No, miten tämä projekti etenee? Siis hankintavaihe alkaa toivottavasti joskus vuodenvaihteen paikkeilla. Vähintään vuosi menee neuvotteluissa. Sitten tehdään hankintapäätöksiä sen rinnalla koko ajan. Tehdään tätä suunnittelutyötä, käyttöönottosuunnittelua, migraatiosuunnittelua, prosessien muutostyötä ja sitten alkaa implementaatiovaihe. Tämä on nyt heitelty, nämä muuttuu, mutta HUSin aikataulu tietysti on se, että kun nykyinen sopimus päättyy viimeistään 2016 lopulla, niin hyvä olisi 2016 aikana saada uusi järjestelmä käyttöön. Keraval ja Vantaalla on vielä suurempi kiire, koska ne rikkoo lakia niin kuin 2014. lähtien, ja se on sitten riippuvasta STM:n ja EHL:n hyvän tahtoisuudesta, kuinka kauan ne sitä asiaa katsoo. Siellä on muuten virkamiehet virkasyytteessä, jos ei jotain tällä asialla tee. No, HUS-hallitus päätti omalta osaltaan toukokuussa, että HUS lähti osallistui tähän hankintarenkaaksi. HUSin päätökset on tehty, mutta se velvoitti samalla selvittämään muiden kuin HYKS-alueen kuntien kiinnostuksen osallistua tähän hankintaan, ja allekirjoittanut teki työtä käskettyä ja määräaikaan eli elokuun loppuun mennessä sitten tuli ilmoitus yli 10 HUS-alueen kunnalta, siis yksi alueen ulkopuolelta, että he haluaa osallistua tähän hankintaan. Eli yksi alueen kuntien lisäksi, joista siis Kirkkonummi, Kerava ja Kauniainen ovat omat päätöksensä tehneet ja HUS, niin ainakin 10 HUS-alueen kuntaa tulee osallistumaan HL-kuntahankintojen kautta tähän hankintaan. No, miten sitten, kun tämä järjestelmä on käytössä, niin kuka sen sitten tuottaa? No, luontevaa tietysti olisi, että sen tuottaisi sairaanhoitopiiri, mutta siinä on pikkuinen ongelma, kun poliittinen linjaus terveydenhuollon järjestämislaissa on se, että sairaanhoitopiirit loppuu. Eli niin kuin tästä katoo valta, no ei se mitään, mä joskus kun tein lääketutkimusta, niin tein Saksassa ja Itä-Saksassa, silloin katosi koko valtioalta, mutta kyllä tutkimus saatiin valmiiksi. Mutta tästä katoo nyt sairaanhoitopiirialta, joten meidän täytyy niin kuin hakea joku organisaatiotaso, miten tämä tehdään. Ja tässä on ehdotettu, että voisi olla erillinen yhtiö, jonka kunnat omistaa, joka sitä palvelua pyörittää. Silloin se toimintamalli olisi hyvin samanlainen, mitä Kymen sairaanhoitopiiri ja Etelä-Karjalan sairaanhoitopiiri tekee. Siellä on Medi-IT-niminen yhtiö, joka tuottaa kunnille ja sairaanhoitopiireille perus- ja erikoissairaanhoito- yhteistietojärjestelmäpalvelua. Järjestelmä siellä on EFICA, eli tiedon järjestelmä. Tietohan on onnistunut saamaan näitä pienempiä sairaanhoitopiirejä asiakkaaksi, ja siellä on tämmöistä vastaavaa integraatiotyötä tehty, mitä nyt sitten HUS-alueella yritetään.